Mä olen Henrikki Helander ja opiskelen tietojohtamista. Valitsin Tampereen yliopiston lähinnä sen alan takia, että tuo tietojohtaminen niin kuin kiinnosti. Että mä katsoin niin kuin tuta ja tietojohtamisen välillä. Mä halusin enemmän tietoteknisen niin kuin koulutuksen. Ja se niin kuin sattui oikeastaan just nappiin, kun mä luin sitä niin kuin kuvausta. Ja sen takia päätin hakea ja olen ollut kyllä tyytyväinen. Opiskelukaupunkina Tampere on siitä kiva, että on nuorekas ja tämä on aika iso. Mutta se ei ole kumminkaan, mäkin tulen pienemmästä kaupungista, niin mä ajattelin, onko tämä liian iso, mutta ei ole. Tämä on oikein kiva. Opiskelijaelämä on kyllä oikein rahtikirjaan mukaisia. Varsinkin nuo teekkarit järjestää kaikkia hauskoja tapahtumia. Siitä täällä ei kyllä jää paitsi, että joka päivä löytyy jotain. Opinnoissa parasta on varmaan ollut se, että pääsee niinku haastamaan itseä ja oppii uusia taitoja. Mäkään ohjelmointi ollut aikaisemmin harrastunut, mutta täällä siinä on päässyt oikeasti silleen jyvälle ja silloin on saanut ihan oikeasti siistiä asioita tehtyä. Se on ollut parasta. Täällä Tampereen yliopistolla on kyllä tosi hyvin ollut yritysyhteistyötä. Se oli varmaan eka, mikä pisti oikein silmään. Täällä on ihan tosissaan sitä. Sitä on paljon yritysmessuja, päiviä, niiden kanssa tapahtumia, harkkaitöitä. Niitä on ollut ihan tosissaan. Se on tosi kiva, että on päässyt yritysten kanssa tekemään. Mulla on pohjat niin kuin ammattikorkeakoulusta ja mä en kahtena ekana vuonna edes tiennyt, että mä voin niin kuin hakea yliopistoa. Mutta sitten kun mä sain siitä tietää, niin sen jälkeen mulle niin kuin kävi selvästi, mikä siihen vaikuttaa. Ja sitten sen jälkeen se oli, kun suoraan AMK:sta valmistui, niin laitoin paperit hakemaan ja kliksukkelin netissä hakemuksen ja pääsin sitten yliopistoon. Niin oli siinä tosissaan joku haastattelu vielä, mutta sekin oli ihan rento puhelu ja ei tarvinnut mitään muuta ihmeempää tehdä ja siinä ne yliopisto-ovet avautuivat. Mun mielestä tämä korkeakoulujen yhdistyminen on hyvä asia, että mä uskon, että kurssitarjonta paranee ja pääsee vielä enemmän opiskelemaan sitä ainetta tai alaa, mikä itseä kiinnostaa, että kurssitarjonta paranee. Mun mielestä on ihan hyvä juttu. Joo, mä suosittelen todellakin tätä korkeakouluyhteisöä, että kun mä tulin tänne, niin luennoilla niin on tosi laadukasta opetusta ja sitten tuli paljon sellaisia aha-elämyksiä, että tämä meneekin tälleen. Ja se oli niin tosi siisti fiilis, että kun pääsi ihan ne syvälle juttuihin ja tajumaisin kaiken. Parasta mun koulutuksessa on se, että nähnyt miten hyvin se koulutus tukee sitä työelämää. Et mäkin tosi saamattomasti siirryin konetekniikan puolelta niin kuin tietotekniikkaluontoisiin töihin. Että mä konetekniikan firmaa tein yhden IT-projektin ja vedin. Että se on ollut tosi kiva huomata, että miten hyvin on voinut sitä pohjakoulutusta ja sitten tätä maisteritasoista tutkintoa hyödyntää keskenään. Ja päässyt hyödyntämään niitä taitoja, mitä on oppinut. Mun mielestä on hieno asia, että tällä yliopistolla on tosi paljon kerhoja. Et tulin tänne, niin niitä on ihan valtava määrä, niin kuin joka lähtöön jotakin on purjehdusseuraa ja sitten varjoliitoakin voisi opiskella. Ja se oli niin kuin sellainen, mikä itteni sytytti. En ole vielä kurssille kerennyt, mutta katsotaan ehkä vähän myöhemmin.